Noniin, se on TP Helsinki, Coach Hat Solo, eli Johannes Hattunen. Mut on haastettu punnerushaasteeseen tänä vuodessa 55 punnerusta. Katsotaan mihin meidän TP-jengi pystyy. Meillä on semmonen ilo, että yhteisössä on voimaa ja mä todistan se teille nytte. Hallussa! Hallussa! Go! Hallussa! Hallussa! Hei, ai niin, tänään taisi olla joku erikoispäivä. Mikäs päivä tänään on? Toivotaanhan onnea kaikille kenen spessupäivä tänään on. 1, 2, 3! Toivoo TP Helsingin taistelijat. Peace!